paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jon Oloksen, tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä videoaiheena on yhdenkin on mukavaa. Joo. Kello 12. Hupsista. Ja askelmittari on aloittanut alusta. Korona, no ei kai. Terveeteksi. Onks toi mun äänekäs piaru? No ei ole. No voimakas niistä nyt. Niin. Saa sen rään pois. Ei kukaan saa nollasta piaru ääntä. Niin no se ei mä niistä niin kovaa sen. Et siellä lakkaa kutimasta sen enää. Niin. Kun se allergia kiusa, niin täytyy niistä niin lujaa, että se vähän niinku loppuu se kutina. Niin. Kun sit on jotkut semmosikin, että ne vaan niinku pyyhkäsee kerran nenää ja sit se kuti koko aika. Niin. Ja. Niin. Joo, käyni sit tämän vuoden ensimmäisenä yölenkillä, mutta ensi kuussa alkaa yölenkki-ilmeet, missä nimennetään koko lenkki. Ehkä välillä yksi ja välillä ehkä paprikapannun kanssa. Niin, en mä ihan joka kerta yksi tuo. Kyllä jota unirrytkin pitää kunnossa. Niin. Se riski, että sun pommi ja seuraavan työnpäivän, niin ei ihan yhdeksi. Niin. Vaan joskus olen tehnyt se, että mä oon vetänyt vahingossa yhdeksi. Se on saanut vähän sanomista sen takia. Mä muistaakseni ehkä ammattikoulun aikana mä oon tämmösen touhun takia, niin se saanut vähän sarkkia. Ai. Mä en oo koskaan myöhästynyt tunnilla. Mä oon aika montakin kertaa. Mä olin ammattikouluaikana niin aika tunnettu siitä, että mulla on unirytmi mennyt sekaisin. Aina ihmiset arvat. Aina ne sanoo, että huomenna sitten aikaisin töihin. Ja mä sit juu. Ja sit tota noin, sit täytyy miettiä. Se on joku herätyskello yli. Voi Venäjä. Täytyis kuule tulla aikaisin töihin. Yhdys tonne kouluun ja se on siinä sit taas. Jossain vaiheessa mulla oli jotta mitä kaikki. Herätyskello kattilassa ja mitä kaikki on mahdollista. Kattila jostain keittiöstä. Niin sitä varten teikäläinen saa heräilee. Kerran jopa kävi sellainen hassu juttu, että tota... Ja kaikki menee YouTubeen. Ei se haittaa. Tää ei nyt oo mitenkään salaisuus. Mä olin ammattikoulussa. Ja se nukkui sen palohälytyksen. Palohälytys oli toi käynnissä. Kun joku oli vahingossa käynyt liian kuumassa suihkussa ja palohälytys oli ruvennut soimaan. Niin. Mä nukkusin sen palohälytyksen yli. Sit aamulla mä ihmettelin, kun porukka puhus, että oli se hurja se palohälytys ja palokuntakin kävi ja tollasta. Mikä juttu, niin sit asutaan vaan, että hei, sä nukuit sen yli. Voi Venäjä sen, että mä nukkusin, kun palosireeni soi taustalla. Viu, viu, viu,
joku paikka raikaa ja mä nukun siinä. Jos on sun oikee tulipalo, niin mä olisin palannut sinne. Ja sit se asuntolavalvoja sanois, että toi on jo vähän vaarallista. Noin hyvän unella. Tukkuu palosireeni läpi koko yö, ettei herää kertaan. Sanoit, joo, mulla on tässä lääkkeet, joo. No ei se ole kenellekään salaista. Niin. Mut siis ihan siis järkyttävä. No kerran joskus oli sellaista, että oli ollut koulupäivän aikana palohärytin ruvennut soimaan. Ja sit kun mä kuulin sen ensimmäistä kertaa, kun mä olin hereillä, niin oi että se otti korvaan. Mä en ymmärrä, miten mä oon voinut nukkua sen läpi, niin kuin, että mä en oo kertaakaan herännyt siihen. Mut kun mä oon yleensä se, että mulla on aamuheräämiset ihan sairaan vaikeeta. Mä voin kuvitella, että mä oon nukkunut sen läpi. Mä en edes ymmärrä, mitä sä olis pystynyt jonkun palon. Tiedätkö sä, kuinka kova se on? Aina. Helkkari kova. Niin. Mä kerroin mun äitillekin siitä ja mun äiti sanoi, että voi elämä sentään. En voi ymmärtää, miten sä oot voinut nukkua sen yli. Sit mun iskäkin sanoi, että toi on vähän vaarallista kyllä, jos tommonen käy. No se on vaarallista joo. Se olis kyllä hassu. No en mä vois sille mitään, en mä edes tiennyt sitä, että se oli tapahtunut. En mä edes muistanut sitä mitään, mä olin vaan nukkunut. Sä vaan nukoin. Niin. Ei, ei ketään tullut herättämään. Ei ollut tullut ja sit palokunta oli saanut selville, että ei ollut mitään vaaraa. Et se oli ollut joku, oli käynyt vaan liian kuumassa suihkussa ja palohälytin oli lauennut ja... Kun ammattikoulussa oli tosi herkät ne palovarotkin. Niin, niin. Jos siellä oli esimerkiksi joku ilman lupaa vaikka keskellä asuntolan käytäviä, niin vetänyt tupakkia. Niin. Siellä ei saanut sisällä polttaa. Ilmeisesti siellä on varmasti joku palohäröitin ruvennut huutamaan. Tai sitten oli semmoinen, että joku oli käynyt ihan sairaankuumassa suihkussa. Ja se suihkun höyry on mennyt siihen palovarottimeen ja sitten se on ruvennut taas huutamaan. Ja toinen vaihtoehto on, joku laittaa ruokaa. Ja se oli aika useasti semmosia tilanteita, että joku laittaa ruokaa. Niin. Ja palohälyttimet rupee soimaan. Niin. Ja siellä sai ite laittaa ruokaa. No meillä ei saanut. Teille ei saanut ite laittaa ruokaa. Mikä se lupaa ennen kuin olin saanut käyttää uuni tai hellaa? Ei kyllä, meillä ammattikoulussa niin sai itse laittaa ruokaa. Ihan niinku, ei tarvinnut kysyä lupaa mitään. Ai mein. Laittaa ruokaa niin paljon kuin itse halusi ja käydä ostamaan kaupasta ne ruoanlaittoa. Me on joutunut aina ostaa mikroruokaa. Ei kyllä, ammattikoulussa oli semmonen, että... No meillä olisi joutunut niin ostaa aina joku mikrosafkaa. Jaa, no se on aika köyhä. Niin jo. Osa mun ammattikoulun kavereistakin laitto pisti uuni ja laitto ruokaa ja... Meillä ei ollut tollaista. Paisto kananmunaa ja keitti kahvia. Uuni sai asuntolasta. Paistinpannu sai asuntolasta. Siellä asuntolan solukämpässä oli ihan niin kuin valmiina kattilat, paistinpannut, lastat. Kaikki tommoset, että sä voit laittaa ruokaa. Sä saat ihan niinku ite lähteä touhumaan siellä ilman mitään niinku. Me ei saanut tehdä. En mä tiiä. Kyllä tuolla. Turussa sai ihan niinku. Sit osa oli kysynyt multakin, että silloin kun mä olin ammattikoulussa, että hei, että sä voisit kyllä käydä välillä kaupasta hakemassa jotta syömistä ja laittaa itse ruokaa. Et ei sun tarvitse välttämättä maksaa tuosta asuntolasafkasta. Niin. Sit mä olin vaan, että
No en mä nyt oikein tiiä, mä en osannut silloinkaan kunnolla laittaa ruokaa, mutta osas ihan hyvin laittaa ja niin. Käytti uunia. Ja... Aijaa, me ei saanut kertaakaan. Oliko siellä silti kämpissä uuni? Oli. Aika jännä. Mitä varten siellä sit kämpässä on uuni, jos ei sitä saa käyttää? En mä tiiä. On se nyt vähän hassumaista. Niin jo. Todella pikkumaista, jos ei saa mukavasti käyttää. Niin. Todella pikkumaista. Sä kerroisit. Ei kun pikkumaista. Aa. Todella pikkumaista. Niin. Pikkutarkkamaista. Ei se nyt oo mitenkään... Mä nyt ymmärrän, miten ei saas laittaa ruokaa. Niin. Kun siellä on ne uunit ja kaikki niinku... Valmiina. Valmiina saa käyttää. Mullekin sanottiin, että jos haluat laittaa ruokaa, niin saat laittaa, että täällä on kaikki sitä varten, että saatte käyttää. Ja on paistinpannu ja kaikki, että saatte käyttää. Otatte kaapista, mitä haluatte ja käytätte ja laitatte ruokaa, jos haluatte. Astiat oli asuntohantiikki ja kaikki oli. Sanottiin, että saatte käyttää. Oh, no, aina ei saanut käyttää. Aika hassu kyllä. Miten voi käyttää mikroa? Oli mulla semmonenkin yksi asuntolakäväri, joka käytti vaan mikroa. Ja se käytti sitä mikroa vähän huonolla tavalla, kun se ei osannut käyttää mikroa, mutta se ei osannut kyllä uuniikaan käyttää. Se käytti sitä mikroa ja se pisti vaikka joku hampurilaisen sinne. Joo, en saa selittää. Hampurilainen sytty tulee, kun se on ollut liian kauan siellä mikrossa. Se olen selittänyt noin viisin jo. Joo. Hampurilainen sytty tulee. Mikroalta uuni, se on ollut liian kauan. Mä sanoisin, että onko se nyt ihan järkevää laittaa niin kauan tullut mikroalta uuni, että se sytti palaata. Niin. Se voi olla, että siellä missä olet opiskellut, niin se voi olla, että siellä on tapahtunut joku semmoinen juttu, että on ruvettu kieltämään. Niin. Että se voi olla, mä olin samassa paikassa kuin sinä silloin. Juu, se valmentava. Juu. Siellä on voinut käydä joku semmoinen, että joku on laittanut ruokaa ja sattunut joku haaveri ja sitten on todettu, että täytyy katsoa perään, kun laittaa ruokaa. Mut kyllä mun mielestä Laitilassa oli tarkemmat säännöt, mitä Turussa, mitä mä oon opiskellut. Silloin kun mä opiskelin Laitilassa, niin siellä oli tarkemmat säännöt, mitä Turussa. Jep. Sitten taas Laitilassa oli taas sitäkin, että jos sä soitit musiikkia kaiuttimesta, niin siitäkin valitettiin. Jep. Sitten taas kun sä menit Turun ammattikouluun, soitit siellä kämpän sisällä musiikkia. Kukka ei valittanut mitään. Sä saat ihan rauhassa osoittaa menevää musiikkia. Kunhan et yöllä soita, niin on kaikki hyvin. Jos sä vaikka koulupäivän jälkeen pistät musat soimaan, niin saat soittaa. Niin. Jos se on vaikka keskellä yötä, niin ei saanut soittaa. Mut yksi, mikä ammattikoulussa oli tylsää. No. Jos sä menet ennen nukkumamenoa, niin suihkuu. Suihkussa niin. Ei saa laulaa. Niin. Kaikuu. Se kaikuu muihin kämppiin. No, meillä oli taas sellainen, että ennen 10 ei saa käydä suihkussa kuin ne putket. Niin. Ennen 10 ei saa mennä suihkussa. Ei. Siis 10 jälkeen ei saanut mennä. Niin. Mitä ne putket sit tekee? No, kolisee ja retisee. Niin, joo. Meillä oli aina semmonen, että sai käydä ihan milloin halus suihkussa, mutta... Ei saanut laulaa suihkussa.
sit siellä oli jotain oppilaita, jotka lauloi suihkussa ja sit tuli heti huomauttamaan, kun se kaikus toiseen suihkuseen. Toi mulle olis kaikki suunnittain, kun mä en aluks tiennyt sitä, että suihkussa ei saa laulaa, kun käy suihkussa illalla. Ja sä lauloin. Ja mä lauloin. Ja sit aamulla mulla tuli joku asuntolavalla valittamaan, että hei, että mä olen saanut sinun kämpästä valituksen, että sinä soitat musiikkia niin omassa huoneessa keskellä yötä. Tai keskellä iltaa, kun pitäisi olla nukkumassa. En mä kyllä soittanut musiikkia. Joku oppilas oli valittanut, että sinä soitat musiikkia. En mä musiikkia soittanut. Mä en ole koko viikkoina soittanut musiikkia. Mikä juttu? Sieltä on kuullut musiikkia. Sitten jossain vaiheessa viimeiseksi selvisi, että mä olen laulannut suihkussa. Mä olen laulannut suihkussa. Ja joku oppilas oli valittanut, mä olen soittanut musiikkia. Ei oo totta. Sitten se sanois, että hetkonen, että minä oon... Sitten se sanois, sitten oli kuulemma joku asuntolavalvoja käynyt mun kämpässä katsomassa, kun se musiikki oli soinut. Ja... Sitten sanois, että oliko sulla siellä suihkussa joku kaiutin? Mä sanoin, ei ollu, että mä ite lauloin. Joku toinen asuntolavalla oli kysynyt, että mä olin käynyt siellä sun huoneessa, niin olis sulla siellä suihkussa joku kaiutin? Ei ollut kaiutinta mulla siellä. No miksi sieltä sitten musiikkia kuului? Mä lauloin siellä. Ties mitä sen jälkeen tapahtuisi. No. No asuntola pisti mut ammattikoulun omaan musiikkikerhoon. Siellä oli semmonen oma NS-bändikerho siellä asuntolassa. Niin. Niin ne sanois, että sä oot niin kova poika laulamaan, että kyllä sä nyt sinne musiikkikerhoon menet. Mä olin ensin, en mä halua minnekään musiikkikerhoihin asuntolaan omaa musiikkikerhoa, en halua. Ja kyllä sä menet, sä niin hyvin laulat. Mä luulin, että sä soitat musiikkia, mutta sä itse lauloit siellä sitä. Kaikki halusit sinne musiikkikerhoja. Sitten mä olin viimeiseksi, kun viimeisinä kouluvuosina, niin joka kerta, niin koulupäivän jälkeen aina, niin asuntoa omassa musiikkikerhossa laulamassa lauluja. Oikeesti? Juu, koko sen loppuvuoden. Sen takia, kun mä olin jäänyt kiinni, että mä olen laulannut suihkussa. Sitten vielä kaiken lisäksi silloin mä en edes halunnut mennä minnekään musiikkikerhoon. Niin. Mä halusin itse omaksi ilokseni laulaa. Ja... Mut tiedätkö mitä? No. Kun mä joutuisin sen asuntolavalvojan pakottamana niin sinne musiikkikerhoon. Niin. Niin. Se, mulla tuli sit asuntolan kautta sitten jotain esiintymisiä jossain. Joo, niin. Niin se auttoi siinä mielessä mua etenemään musiikkiharrastuksessa sen takia etenemään, että nykyisinhän mä ihan omasta taadostani harrastan musiikkia, että menen musiikkiopistoon laulamaan. Ei ole kukaan pakottanut ja enää mä en sano kenellekään mitään vastaavaa. Mä menen ihan siis niinku, että jos ei se asuntolavalvoja olisi pakottanut mua siihen musiikkikerhoon, niin en mä varmaan tälläkään hetkellä ole. Sä tajusit, että tämä on kivaa vai? Mä tajusin sitten jossain vaiheessa, että tämä onkin kivaa, että en mä tätä nyt kehtaa lopettaa. Mut joo. Joo. Mä lopetan tän videon tähän ja aloitamisen se muun videon, se on moro. Ira-kanavani, Ira-kanavani.